Aivan mahtavaa päivää kaikille. Se on Finn Arskats täällä, että meikä olisi toista Black Ops 3 videota teille tänne YouTubeen. Ja meikä ajattelin nyt toisena videona tehdä teille tämmösen paras class setup videon. Elikkä tää on meikän mielestä ehkä paras ase tässä pelissä, mitä voi käyttää niinku melkein heti, kun tän pelin ostaa. Elikkä aseena on siis HVK-30. Elikkä mulla on itellä tää 13 levelisenä, mutta ensimmäiset attachmentit, mitä te saatte tähän, niin kannattaa laittaa ehdottomasti tää grippi ja sitten quick draw. Elikkä nää on kaksi ensimmäistä, mitä todellakin kannattaa laittaa tähän. Että tähän aseeseen tarvii aina tän grippin, koska tää potkii aika paljon, kun tää on fastest fire rate in a class. Elikkä tässä on todella iso tää fire rate, niin kuin näette tuosta taulukostakin. Damage tässä ei ole niin hyvä, eikä range, mutta fire rate tässä on todella kova, niin tää on oikeasti todella hyvä ase. Ja sekundarina ei kannata laittaa mitään. Ja sitten lethalina Semtexi tai sitten Fragi. Mulla on itellä tää Semtexi nyt auki, niin mie en enää käytä tätä Fragia, mutta kannattaa laittaa tuo Fragi kumminkin ensimmäisenä käyttöön, kun sen saa. Ja sitten tietenkin Conquestia nyt täältä Tacticaliin. Ja sitten ensimmäinen perkki on tää Sixth Sense, jos teillä on tää auki. Mutta jos teillä on tätä auki, niin laittakaa tää Afterburner. Sitten toinen perkki on tää Fast Hands, eli meikä on käyttänyt siis jokaisessa aseessa nyt tätä Fast Handsia. Eli mie en oo avannut perk kakkosesta mitään muita. Muutko tämän alku Fast Hands perk kakkosen. Elikkä tää on omasta mielestä ehkä paras, enkä mie täältä mitään näitä muita ehkä tarvi. Paitsi sitten Scavengerin, kun tää mie saan tän auki. Ja sitten kolmantena perkkinä on täällä vielä tää Blast Suppressor, elikkä ei näy minimapissa, kun hyppää esim. Vähän korkeammalle. Että tää kannattaa todellakin ottaa käyttöön heti sitten, kun saa tän auki, mutta meikälläkin oli heti ensimmäisenä tää Kang Ho. Mutta kannattaa todellakin ottaa tää HVK-30 käyttöön. Tää on siis kolmas assault rifle, mitä saa auki täältä. Tää saa aika alussa muistaakseni. Että toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Painakaa tykkää nappia. Tuolta kuvauksesta löytyy linkki, josta pääset katsomaan kaikki Black Ops 3 videot, mitä meikä on julkaistu tänne YouTubeen. Että jos ei ole tullut vaikka subboxeihin, tai sitten olette unohtanut katsoa sen, niin tuolta alhaalta menkää kattoon se linkki. Eli se on heti ensimmäinen linkki, mikä löytyy, niin se on meikän tekemä tämmönen soittolista, mihin me laitan joka ikisen Black Ops 3 videon, mitä me tuun julkaisemaan YouTubeen. Mutta toivottavasti tykkäsitte, painakaa tykkää nappia, jos tää auttaisi vähän teidän pelaamista, että todellakin suosittelen tätä HVK-30 asetta käyttöön. Mutta me nähdään ensi videon parissa, jos tällä kertaa, morjens!